hirveä. Joo. Sitä olisi meikä niinku taas takaisin teidän ruudussa. No joo, hän tuossa oli alkuvuodesta puhetta siitä, oli lähetty niinku remppaa karkuun, kun oli vesivahinko ja myöskin hometta. No se remppa on valmis. Mutta tässä kohtaa ehkä osaatte aavistella ja vähän ehkä taustalta huomata, että en ole siellä kämpässä. Kyllä, en ole siellä, vaan ihan eri kämpässä. Enkä ole myöskään siellä kämpässä, missä mä edellisen videon kuvasin. Vaan ihan kokonaan toisessa kämpässä. Eli nyt sitten tää kämppä on sellainen, että vuokrasopparissa seisoo meikäläisen nimi. 2 huonetta ja keittiö, 58 neliöä. Tai no, periaatteessa paperillisesti 58,5, mutta kuka jaksaa viilata pilkkua tuossa kohtaa, mutta kun minä. Vuokraa nyt on, no reilu 600, ei nyt mikään paha siis. Ja sanotaan, että meikäläisen näkökannalta niin tämä on esteetön. Niin, ei ehkä nyt jokaisen näkökulmasta ole, mutta mun näkökulmasta on, tai vähintäänkin riittävän esteetön. Eli siis ei ole mitään mahdottomia kynnyksiä missään eikä mitään muutakaan, että parvekkeellekin pääse. Ja kyllä, olen jo käynyt parvekkeella. Ja no, tähän kämppäjupakkaan nyt on syynsä, että miksi päädyin, tai miksi on päädytty tällaiseen ratkaisuun. Jokainen nyt sitten, joka sosiaalisessa mediassa liikkuu, niin osaa varmaan pongata sen syyn ja arvata, mitä on tapahtunut. Ainakin tuolla isossa mittakaavassa. Ja en mene sitten asioiden yksityiskohtiin, enkä muutenkaan, enkä tuu asiasta mainitteen tämän jälkeen enää. Enkä myöskään vastaa asiaan liittyviin kysymyksiin, että minkä takia tämmöinen ratkaisu on tehty. Eli mä jo tässä suoraan kieltäydyn sitten vastailemasta aiheeseen liittyen. Kämppään liittyen mä voin vastailla ja kämpästä tulee esittelyvideo, jahka tässä on tavara paikallaan se ja noin poispäin. Ja no, mitä sitten mulle muuten kuuluu? No ei kai tässä, siis ei ole mitään niin kuin silleen erikoista niin kuin elämässä, eikä muutenkaan, että onhan tuossa nyt moni asia nyt vähän silleen muuttunut, siis ei pelkästään yksi asia, vaan moni muukin. Ja, tai no, niin, aika monikin asia on muuttunut jo. Ja muutokset on tietenkin sitä, no katsotaan nyt sitten, aika näyttää, että onko muutokset hyviä, onko muutokset pysyviä. Tai no, yksi muutoksista nyt on ainakin pysyvä, mutta katsoo miten noi muut muutokset elämässä, että hiukan roikkuu vielä noi muutamat asiat. Ja eli ei mun elämä niin kuin ole mitenkään niin kuin silleen muuttunut. Tai no onhan se muuttunut, mutta siis että niin kuin mun pääkoppani ei ole sillain muuttunut tuolta sisällä. Eli ajatukset on aika samoja kuin mitä ne on ollut tämän koko kanavan historian ajan, että sinällänsä niin kuin ei meikäläisen elämään kuulu mitään kummallisuuksia, niin kuin sillä mielellä. Tämän videon kuvaaminen nyt on kieltämättä vähän hankala juttu. Kuten varmaan ehkä huomaatte, ja mä jätän tämän tarkoituksella
yhtä raaaksi kuin mä oon jättänyt videot aikaisemminkin. Eli hyvin pienellä editillä. Siis lähes olemattomalla editillä. Mutta kanavan tulevaisuus, no, tuossa on sen verran taustaa takana, että sieltä saa hyvin tukea kanavan toimintaan, että jatkoa on nyt ollut luvassa siis näillä videoilla. Tämän vuoden tapahtumat jäi käymättä, eli siis käytännössä, että täytyy katsoa sitten ensi vuonna ja sitten ensi vuonna mennä kameroiden kanssa taas niin kuin vetää sitä hulapaloota, mitä se on ollut. Ja katsotaan nyt, mihin tulee lähettyä ja noin poispäin. Mutta tarkoitus on mennä. Mutta joo. Eiköhän ne tärkeimmät tullut tuossa silleen. Että siis niinku kanava todennäköisemmin palaa vähän juurillensa. Eli meikäläinen tulee höpöttelemään kaiken näköisiä. Mitä ikinä. Mutta tuohon nuottiin on hyvä päättää ja todeta, että kiitos kun kattelit ja se on morjens.